ettei Lasse olisi pulassa. Ettei Lasse olisi pulassa. Ettei Lasse olisi pulassa. Ai, Lasse vaan on pulassa. Ei oo pulassa. Ei oo minkään näköisessä pulassa, Lasse. Ei ole. Tuure on pulassa. Tuure on pulassa. Ja Tyynekin on. Tyyne. Ei. No niin, elä. Hei. Ei purra. Eihän me purra. Tuisku ja Tyyne ja kuka se siellä on? Pirpana, Tiuhti. Upsista, kuka juoksi? Kuka juoksee? Ei irti. Moi. Tyyne tyttö. No niin. Pirpanakin siellä. No, kuka sinne taakse meni? Ja Tahmis yrittää saada sitä hihnaa irti, niinkö? Ei taida onnistu. Tuli Tuure vähän auttamaan. Semmosia. No. Onko se aarre vai? Ei siitä kannata alkaa tappelemaan. Ei se niin hieno aarre ole. Ei ole. Lassilla on kamera. Noniin, nyt ei. Hei, annetaan olla. Ja Tyyne. Noniin, Tuure, anna olla. Ei sit ei. Ei kaiveta sitä. Niin. No ei. Sinä sieltä rapoja Lassen kengästä raavit pois, niinkö? Aha. Vai semmoista se tekee se Tahmis. No mitäs? Ei Tuure. Annetaan olla Lassen kenkä, joo. Mitä Tuisku, mitä? Nyt ootte kyllä vähän semmosessa. Ja Tuutikki on tulossa sinne ja... Eikä se Tuure sieltä syö sitä Lassen saapasta. Ei syö. Lasse laittoi piiloon, kato nyt. Lasse laittoi piiloon. No Lasse laittoi piiloon, Laittoi piiloon, niin joo, kyllä. Upsistaa. Siellä selän takana taitaa olla 2 kappaletta. Mitäs Tuisku? Tuutikki ja Tuisku siinä. Tuutikkikin tuolla luontoa. Älä raavi. Pusuja annetaan, mutta ei raavita. Eiks niin? Annetaan vaan pusuja toisillemme, mutta ei me raavita. Ei me raavita. Ja se annetaan olla. No mitä Pirpana ja Tuisku? Mistäs teille tuli kinaa? Niin. Tuisku. Ja Tyyne irti. Noin. Hei. Nyt annetaan olla. Ei. No. Tyyne. Noniin, päästä irti. Ei. No, mitä sinä? Mitä Tuisku? Mitä Tuiskulla on asiaa? Mitä? No, kuka sinne nyt tuli? Tuutikki. Päästä irti. Ei kumpis? Tuutikki. No hei. Päästä irti. No. Se laittaakin niin päin kuule saappaan, ette pääse sitä. Eikä Tuutikki mene sieltä. Ei mene. Ei, kun annetaan olla. Ei.